kun ei saa olla ystäviä, eikä niinku ihan mitään. Pitäis vaan niinku olla kotona ja syödä popcornia ja ollaan silleen. Lisääntyy. No vittu, sanoppa siitä just muuta, että saatana kun... Mikä helvetin ihmeellisiä ihmiset on sen takia, että... Onko se niinku... Tai oikeastaan mä sanon niinku miehet. Että vittu, onko miehet kaikki niin perseestä? Tai onko minä ainoa yksilö, että kun ne saa jonkun muijan, ne rupeaa sitä koko ajan miellyttämään. Niille jää kaikki, niille jää kaverit, kaikki muut saatana sitä pois. Eihän vittu, eihän se on mitään. Voi jumalauta, siis mä oon nähnyt, jos kuinka monta miestä... Ei helvet, onko minä niinku ainoa yksilö, että kun mulla on muija, mä oon naimisissa, niin... Mutta ei mulla tarvi sitä koko ajan miellyttää. Mä kuulen kavereiden kanssa niin vittu pitkään, kun mulla vaan tuntuu hyvältä. No saatana rupia saatana siihen, että jota... En minä nyt kehtaa, kun meillä on semmonen lemmi, taas poistaa, niin se, että otetaan joku DVD hiljaiset sillä, että kun Clint Eastwood satana oikein lemmeen rakkaus, oikein kunnon siirappi satana paska ja istutaan käsi kädessä. Tämä on helvetin hyvä tämä sivuprofiili, älä käännä päätä, kun tämä on just semmonen niinku Kekkonen puhus. Istutaan siinä sitä käsi kädessä, onpa ihanaa. Ja juo ehkä pari lasia viiniä ja sitten mennään ja otetaan parilta ja koetaan tehdä lapsi. Voi herra jumala saatana. Pannaan kun panettaa ja juuaan kun on jano. Ja kun mulla sattuu olemaan pikkusen enemmän jano kuin muilla, niin mitä helvettiä se siihen kuuluu. Vittu. Mm-hmm. Niin. Mm-hmm. Onko veo? No vittu, onko olen maulla. Nythän se pompa uudestaan. Apropos, niin palataanko me tähän edelliseen aiheeseen, niin eihän saatana ensinnäkin jos niinku joudut töihin, tai siis sillä niin työvastuussa on, mutta ei kysytä, onko lapsia sun muuta. Niin heti saatana, jos sanoo, että on vaimo tai lapsia, niin se tässä sanoo heti, että sä oot näitä 9 päivän miehiä. Eli kyllä niin mitä helvetin 9 päivän miehiä. Eli niillä ei kato niillä viikko on niinku 9 päivää. Eli ne ei, se menee se kalenteri kokonaan uusiksi. Ei ole enää vuodessa 52 viikkoa, koska näinhän on, että jos sä oot 5 päivää töissä ja akka sanoo, että et kyllä nyt juopottele. Mutta juopoteltavahan on vittu 2. No se on se vähintään 2 päivää viikosta. Se on niin maalla. Niin ne on 9 päivän miehiä sillä tavalla se viikonloppuun vielä sitten kuijutetaan silleen päin. Aloitetaan sunnuntai-iltana. Ja sitten maanantai ja tiistai menee sinne niinku hyvillä tulilla. Eli työaikaa sitten jää vaan ainoastaan 3 päivää. Mutta se, että en minä saatana en kyllä en. Miten helvetti käy? Jos mä niinku ihmetään panemalla pannaan ja jos mä rupean ajattelemaan, että nyt tehdään vauva, niin mulla yrpattaa jotain saman tien. En mä siinä saatana vaiheessa niinku ajattele, että nyt meille tulee perheellisyyttä. Kun mä ajattelen vasta, että oi vittu, että onpa hyvä pimppi. Ja paa. Että kun vittu kun ne lähtää olemaan kaikilla muilla se, että lämpö, että ollaan sitten yhdessä ja tehdään vauva. Ne ei ollenkaan on, saattaa tajua sitä, että sehän paskoo housuunkin ensimmäiset 2 vuotta. Tai ainakin minä nyt paskoon, mutta vitsi on 3 vuotta. Ei pysty. Ei pysty.